Tervetuloa Tekniikkaparkin videon äärelle. Tällä kertaa ollaan paikassa, jossa on tosi paljon erilaisia muotoisia, hintaisia ja näköisiä autoja saman katon alla. Nimittäin Helsingin messukeskuksessa ja automessuilla. Automessut olivat useammankin vuoden tässä välillä tauolla, mutta nyt sitten sitä taas mennään ja varsin isosti. Nimittäin kyllähän täällä on autoja ihmeteltävänä, jos vaikka minkälaisia. Lähdetään katsomaan tarjontaa videon muodossa. Tervetuloa mukaan. Tekniikkaparkki.fi. Jos jokin yksittäinen trendi pitäisi tästä ensisilmäyksellä mainita, niin tämän kaltaisia retkeilyvarusteita on aika monessakin autossa. Tämä mun takana oleva esimerkki on Subarun Outback. Kattoteltta taittuu matkan ajaksi varsin tiiviiseen pakettiin auton katolle, mutta avattuna tilaa on kohtuullisesti. Myös Kia esitteli omaa samantyylistä retkeilyteltta-konseptiaan oikein tuolien ja pöydän kera. Teltan alustana toimiva Kia EV9 on hyvinkin tilavan ja vakuuttavan oloinen auto muutenkin. Kian viimeaikaisen muotokielen mukaisesti sisätilat ovat avarat ja toimivan oloiset. Ja jos pelkkä telttailu ei riitä, niin olipa ulkona näytillä myös Nissan Interstariin perustuva mukana kulkevan saunan sisältävä auto. Mutta nyt takaisin sisälle messuhalliin. Polestar sähköautomerkki oli rakentanut näyttävän messuosaston, jossa oli tarkasteltavana mallit 2, 3 ja 4. Tässä taitaa olla kyseessä messujen valkoisin osasto, sillä teema pysyy johdonmukaisena niin lattioissa kuin kaikkien autojenkin värivalinnoissa. Yksi huomiota herättävä trendi täällä messuilla on ollut myös se, että tänä vuonna mukana on ollut varsin paljon kiinalaisia autovalmistajia, jotka eivät ehkä ennestään ole niin tuttuja suurelle yleisölle. Tässä esimerkkinä takanani Dongfeng-nimisen valmistajan auto, jota markkinoidaan nimellä Nammi Box. Ja jos on mallinimi persoonallinen, niin sitä on myös tämän pienen auton infoviihdejärjestelmä. Keskinäytöllä kuskia tervehtii kannustava eläinkaveri ja mietelauseet. Aivan toista ääripäätä kiinalaisten autojen joukossa puolestaan edustaa lähes pakettiauton kokoluokkaan asettuva Voyah Dream. Tässä autossa kaikki on hämmentävän överiä ja pyrkimys on selkeästi kohti luksusluokkaa, mukavuus edellä. Ja vieläkin korkeammalle kurottelee M-Hero, äreän näköinen peli, ja maavara varmasti riittäisi vähän hankalammallekin mökkitielle. Perinteisempien merkkien osastoilla oli myös paljon nähtävää. Fordin tuore ja pirteän keltainen Capri tuntui keräävän runsaasti yleisöä ympärilleen. Keulan ilmekin oli jännän oloinen, joskaan ei ihan vanhan Caprin näköinen. Messujen erikoisimman oviratkaisun kunniamaininta menee MG Kyberster-autolle. Ja onpa kirkkaanpunainen kulkinen muutenkin, sangen vauhdikkaan näköinen. Punainen oli muutenkin muotia. Tässä Mazdan esimerkki, malli 6e. Ja BMWn i4, joka muuten on mun mielestä kupea-autojen joukossa sieltä tyylikkäämmästä päästä. Tai no, ei tämä saman merkin M5:nkaan mitenkään hassummalta näytä. Messuilla autovalmistajat pääsevät esittelemään myös kokeellisempia konseptiautoja. Tässä Skodan tulkinta tulevaisuuden kulkupelistä nimellä Vision 7S. Oviin integroidut näyttöruudut ovat erikoinen ajatus, kuten myös kertakaikkisen helppokulkuinen oviaukko. Autovalmistajat ovat perinteisesti teippailleet julkaisemattomien automallien muotoilua piiloon testiajojen aikana. Mercedes-Benz oli vienyt hämäyskuosin pisimmälle. Tässä vielä toistaiseksi julkaisematon uusi CLA.
Tämä auto puolestaan ei edes yritä piilotella. Hyvin tutun näköisenä säilynyt Mersun G-sarjalainen on kertakaikkisen vaikuttava ilmestys virtaviivaisempien autojen joukossa. Sähköautojen edullisempaa päätä edustaa ranskalainen Citroën EC3, joka ei päällepäin ole kovin suuri, mutta kuljettajan paikalta katsoen kokonaisuus vaikuttaa kuitenkin mukavalta ja ryhdikkäältä. Näytillä oli myös vähän vanhempaa kalustoa. Tässä replika maailman ensimmäisestä polttomoottorikäyttöisestä autosta. Benz Patent Motorwagen, huippunopeus 16 kilometriä tunnissa. No, toki esiteltiin myös pykälän verran nopeampia kulkineita. Klassikkoautojen osio oli kieltämättä hauska lisä uutuusautojen joukkoon. Volvon osastolla erityisen mielenkiintoista oli tutkailla sähköauton voimalinjaa ilman koria. Täältä näyttää normaalisti piiloon jäävä akusto- ja moottoritekniikka. Tässä poimintoja Auto 25 messuilta Helsingin messukeskuksesta. Perjantai oli messupäivistä rauhallisin, mutta viikonloppua kohden vilinän määrä lisääntyi kyllä huomattavasti. Ja kuulin monien kommentoivan, että tämä olikin aika kätevä tapa päästä kerralla samassa hallissa näkemään aika kattava otanta Suomen automarkkinoista. Tässä kaikki tällä kertaa. Kiva kun olit videon seurassa. Moi moi!